ihmiset on hyvin näppäriä näillä median alustoilla liikkumaan ja eikä se sieltä se ratkaisu löydy. Eli he hyödyisivät sosiaalista mediaa. Niin, todennäköisesti. Hyödyisikö poliisikin sitten? Mutta kyllähän poliisi on koko ajan. Meillä on ihan yhtä lailla näppäriä poliisia, jotka pystyy olemaan sosiaalisessa mediassa ja myös sellaisilla alustoilla, minne kaikki eivät pääse. Mitä asiaa seuraavaksi pyritään vielä selvittämään erityisesti? No, meillä on tekniset tietysti näytteet, mitä saadaan nousuettu ja saada sitten sieltä vastauksia sitten sen mukaan taas lähes kuulemaan. Ja koko ajan meillä tuolla edelleen paikan päällä käydään varmaan vielä useamman kerran. Valtiokoski, два дня назад произошел ужасный случай. Девочка 15 лет была изнасилована и убита. Выражаем соболезнования.